Artin pariin. Minun nimeni on Sofia Pilkreen ja mä olen täällä TET-harjoittelijana kansanedustaja Timo Heinosella. Moi Timo! Moikka! Miten olet päätynyt nykyiseen työhösi? No mä itse asiassa aikanaan tulin, mulla ei ollut tämmöistä sun tyyppistä nuorisovaltuustotaustaa. Siihen aikaan ei vielä semmoisia hienouksia ollut, että nuorten ääntä olisi kuultu. Mutta mä olin nuorisoaktiivi, eli mä rakensin omaan kultaani nuorena poikana kavereiden kanssa nuorisotilaa ja sen jälkeen tein aika paljon kaikkea muuta siellä Lopella mun kotikunnassani. Sitten mua pyydettiin kunnallisvaaleihin ja olin 10 vuotta ollut kunnallisvaaleissa mukana, niin sitten tuli semmoinen olo, että mä haluan vähän uusia haasteita ja päätin, että nyt täytyy saada jotain uutta tähän politiikan tekemiseen, mutta vähän niin kuin elämäänkin. Sitten mä päätin, että mä kokeilen, että jos musta tulisi kansanedustaja. Ja yllätykseksi pääsin heti ensimmäisellä kerralla tänne eduskuntaan. Ja olen nyt saanut olla kohta jo 12 vuotta tässä yhdessä varmaan hienoimmassa työssä, mitä tässä maassa on. Mitä lakia haluaisit muuttaa? Mielenkiintoinen. Ei ihan helppo kysymys. Aika montaakin. Että kyllä meillä paljon on sellaisia asioita, mitä mun mielestä pitäisi muuttaa. Eli tämä kansanedustajan työaika menee vähän sillä tavalla, että nostetaan niitä asioita esille, että hei, mä haluaisin tähän muutosta tai tohon muutosta. Sitten sen jälkeen sä teet välillä hyvinkin pitkän vaikuttajatyön sen eteen, että se juttu muuttuu. Joskus ne asiat on isoja, ne voi koskea verotusta, ne voi koskea siis tämmöisiä niin kuin talouden isoja juttuja, työelämää tai jotain muuta. Tai sitten ne saattaa joskus olla pieniä, mutta tosi tärkeitä juttuja. Mä voin ottaa yhden esimerkin isosta, niin oli vaikkapa se, että me haluttiin muuttaa, että meidän työnteko on aina kannustavaa ja kannattavaa, ja sen takia me ollaan nyt kevennetty työn verotusta. Ja se on semmoinen niin kuin mun oikeastaan oman ajatteluni yksi perusta, että työ ja työtä tekemällä tämä maa vaan selviää. Mutta sitten mä voin ottaa pienen esimerkin, mikä oli vaikkapa hevosenlannan poltto. Mä nostin sen eduskunnassa ensimmäisenä esille reilu 10 vuotta sitten ja sen jälkeen oli pitkä työ. Mä muistan, kun ensimmäisen kerran vähän mun vieruskaveritkin Petteri Orpo ja Henna Virkkunen silloin, kun oltiin nuorina tuo takarivissä, niin nauriskelivat, että nyt se Heinonen puhuu hevosenlannasta täällä ja nyt se itse asiassa meni eteenpäin. Et joskus se on tämän tyyppinen. Äsken mä nostin yhden, minkä mä haluaisin muuttaa. Niin mä haluaisin muuttaa sen, että vakavista rikoksista tuomitut, kun niille tehdään tämmöinen vaarallisuusarviointi, että voiko ne vapautua, kun ne ovat istuneet vaikkapa elinkautisen tuomionsa, niin mä haluaisin tehdä niistä vaarallisuusarvioinneista sitovia, että kun ammattilaiset totee, että tämä murhamies taikka raiskaaja taikka väkivaltarikollinen on edelleen vaarallinen, jos hänet vapautetaan, niin silloin sitä ei mun mielestä pitäisi vapauttaa. Ja tämän nostin itse asiassa 15 minuuttia sitten esille tuossa eduskunnan keskustelussa, kun oikeusministeri Antti Häkkänen oli siellä paikalla. Yksi esimerkki siitä. Näitä on aika paljon. Ketä kansanedustajaa kunnioitat eniten? Meitä on 200. Vaikea ehkä nostaa ihan sellaista yhtä, että se on juuri tämä. Mulle ehkä semmoinen isoin pitkän linjan arvostus mulla on Ben Zyskowiczia kohtaan. Ben on ollut mulle tämmöinen politiikan mentori ja tukija ja auttaja koko sen ajan, kun mä oon ollut eduskunnassa. Ja kyllä mä arvostan Beniä eniten niin kuin tämmöisessä pitkässä aikajänteessä, mutta mä oon semmoinen keskustelija, mä haluan keskustella ihmisten kanssa, jotka on eri mieltä mun kanssa. Niin tämmöisiä hienoja persoonia täältä eduskunnasta löytyy oikeastaan kaikista eri puolueista. Eero Heinäluoman kanssa on erittäin mukava keskustella, Seppo Kääriäisen, paljon näitä konkareita, mutta myös sit nuorempia, Timo Harakkaa, Antti Kaikkosta ja montaa muuta. Mutta jos mun pitää niin kun nostaa sen, ketä mä arvostan, niin se on Ben. Mitä neuvoja antaisit poliitikon urasta haaveilevalle nuorelle?
Mun mielestä ehkä tärkein on se, että säilyttää uteliaisuuden. Eli säilyttää uteliaisuuden tätä elämää ja tätä maailmaa kohtaan ja tätä omaa maata kohtaan. Että on utelias, haluaa tietää, haluaa oppia joka päivä jotakin. Ehkä siitä se lähtee ja sit semmoinen, että et oppii niin kun myös niin kun, laittamaan asioita mittasuhteisiin, että on isoja asioita, missä pitää onnistua, ja sit niiden aikaan pitää hoitaa myös niitä pieniä asioita. Että kun mä oon tämmönen itse yleispoliitikko, niin joskus joku sanoo, että eikö sulla ole isompaa asiaa, kun sä puhut jostain kellojen kesäajasta luopumisesta tai siitä hevosen lannasta tai mopoautoista tai jostain muusta, niin mä oon aina sanonut, että vaikka me laitetaan nyt taloutta kuntoon ja tätä maata niin kuin isossa kuvassa kuntoon, niin samaan aikaan pitää hoitaa myös niitä pieniä asioita. Että, mutta kyse siitä uteliaisuudesta. Kiitos Timo. Kiitos paljon. Mutta hei, mulla on sulle pieni, Sofia, pieni muisto täältä eduskunnasta, kun sä oot ollut täällä nyt TETissä. Niin mä otin sulle tämmösen eduskunnan pienen tarjottimen. Sä voisit tällä viedä vaikkapa aamupalan joskus taikka mitä sit ikinä vietkän elämässä aikana. Tässä on eduskunnan upeat kaiteet kuvattuna ja yksi hieno yksityiskohta täältä. Niin saat tämän muistoksi tästä sun TETistä ja mä toivotan sulle onnea elämään. Olet hieno nuori, osoittanut jo näissä muutamassa päivässä, että sä oot semmoinen, joka tulee varmaan meneen pitkälle, on se sitten politiikka tai mikä susta ikinä tuleekaan säilytä se kuteliaisuus. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvä. Hei, näitä videoita tulee lisää. Tällä kertaa siis Sofian kanssa tehtiin ajankohtaista varttia. Mun kotisivut timoheinonen.fi palvelee joka päivä. Siellä on joka päivä blogia ja seuratkaa myös noita somekanavia. Tällä viikolla ollaan aika paljon taas tehty kaikkea uutta ja kuvia ja tunnelmia on sielläkin. Nyt ei muuta kuin moi moi!